No niin, hyvää sunnuntain päivää teille kaikille Jumalan siunausta ja kiitos näistä tervetulleista sanoista ja ihanista lauluista. Tosiaan on joskus täällä kyllä käynyt, mutta on useampi vuosi ja ihan kiva tulla ja tuoda kuitenkin jotakin Isän sydämeltä, mitä on laskettu. Ja luen täältä aluksi Johanneksen ilmestyskirjan 1. luvusta jakeen 1. Jeesuksen Kristuksen ilmestys, jonka Jumala antoi hänelle näyttääkseen palvelijoilleen, mitä pian on tapahtuva, sen hän ilmoitti lähettämänsä enkelin kautta palvelijalle Johannekselle. Puhutaan Johanneksen ilmestyksestä, mutta kuten tässä heti alkujakeissa tulee esille, on kuitenkin Jeesuksen Kristuksen ilmestys, jonka hän antoi näyttääkseen palvelijoille lopun ajan tapahtumista. Jos hiukan ajatellaan tätä ilmestyskirjaa, hiukan ajankohtaa ja muuta siitä aluksi, niin tämähän on kirjoitettu vainojen keskellä. Sen tulee täällä esille, että minä veljenne Johannes, täällä 9. jae, joka Jeesuksessa olen yhdessä teidän kanssanne osallinen ahdistukseen ja valtakuntaan ja kärsimykseen kestämiseen, olin Patmos-nimisellä saarella Jumalan sana ja Jeesuksen todistuksen tähden. Täällä muistamme heti siellä apostolien teon alkulehdillä, kun helluntaipäivä oli tullut ja uskovat alkoivat kokoontumaan yhdessä, niin aika pian siinä myöskin jonkinlaista vastoinkäymistä tuli. Ja vaikka apostolien teot nyt ei suoranaisesti puhu Paavalin ja Pietarin kuolemasta, apostolien teot päättyy noin vuoteen 62, eli vähän yli 30, noin 30 vuotta Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen jälkeen. Heti pian näiden jälkeen keisari Neron astuttua valtaan siellä, niin alkoi uskovien vainot vuonna 64. Ja perimätiedon mukaan näiden vainojen aikana sekä Paavali että Pietari saivat antaa henkensä. Nyt oli noin 30 vuotta siitä eteenpäin, 95 tai 96 vuosi, kun Johannes oli uskonsa tähden siellä Patmos-saarella. Nyt oli toinen keisari tullut, Domitianus, joka myöskin vainosi uskovia, tai suurin syy oli se, ettei saanut ketään muuta palvoa kuin keisaria, ja sehän ei nyt sopinut Johannekselle eikä monelle muullekaan Jumalan palvelijalle. Ja sen tähden Johannes oli karkoitettu tällaiselle pienelle vain 34,6 neliökilometrin saarelle. Todennäköisesti siellä Johannes teki myöskin jotain kovempaa työtä, mutta aikaa hänellä oli Jumalan kasvojen edessä olla. Uskovillahan oli heti alkuajasta, kun Jeesus nousi sinne tuuliin ja pilviin ja opetuslapset siinä katselivat, niin enkeli sanoi, mitä te hämmästytte ja katselette sinne taivaalle. Jeesus on tuleva eräänä päivänä samalla tavalla takaisin. Oli kova odotus, kiihkeä Jeesuksen takaisin tulon odotus jo apostoleilla. Ja kuten me tiedämme, siitä on lähes 2000 vuotta jo. Jos Jumala olisi Jeesus paljastanut siinä, että pojat älkeen hosuko, että menee 2000 vuotta, kun hän tulee. Voi olla, että se odotus ei olisi ollut niin kova ja kiihkeä kuin se oli. Jumala on viisas, hän ei paljasta, mutta uskovat elivät odotuksessa. Ne elivät myöskin ahdistuksen keskellä ja siinä oli monenlaista taistelua ja näiden ahdistuksen keskellä juuri Jumala ja Jeesus halusi Johanneksen, joka itse oli siellä ahdistuksen keskellä ja vainottuna tuoda rohkaisevaa sanomaa vainotuille ja ahdistuneille uskoville. Ja ilmestyskirja, kuten monet sanoo, ja jotkut sanoo, että ei viitsi lukea, että se on vähän pelottava kirja, niin nimenomaan se ei ole pelottava, vaan se on rohkaiseva kirja.
Täällä toinen luku, jae 10, on tällä tavalla: täällä pelkää sitä, mitä joudut kärsimään. Paholan on heittävä muutamia teistä vankeuteen, jotta teitä koeteltaisiin ja te joudutte ahdinkoon 10 päiväksi. Ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Tässä näemme, kun seurakunnille kirjeitä alkoi Johannes kirjoittamaan, niin nähdään se, mitä siellä oli. Oli rohkaiseva sana: tällä pelkää, mitä joudut kärsimään. Paholainen on heittävä jopa vankeuteen. Kyllä paholainen, jos tänäkin päivänä nähdään vihollisen tekeleitä ja tapahtumia, on heti alkuajaista asti ollut ahkera tekemään tekojaan. Siellä uskovat joutuivat vainon keskelle ja ahdistukseen, ja monenlaisia vaikeuksia oli. Tässä haluan palata vielä ensimmäisen lukuun, jakeeseen 12, kun siinä sanotaan näin. Johannes sanoi: käännyin katsomaan, mikä ääni minulle puhui. Kääntyessäni näin 7 kultaista lampunjalkaa ja lampunjalkojen keskellä kuin ihmisen pojan, pukeutuneena pitkäliepeiseen viittaan ja rinnan kohdalta kultaisella vyöllä vyötettyneenä. Hänen päänsä ja hiuksensa olivat valkoiset kuin valkoinen villa, kuin lumi, ja hänen silmänsä olivat kuin tulen liekki. Hänen jalkansa olivat kuin sulatusuunissa hehkuva vaski, ja hänen äänensä oli kuin suurten vetten pauhu. Hänellä oli oikeassa kädessään 7 tähteä, hänen suustaan lähti 2-teräinen terävä miekka, ja hänen kasvonsa olivat kuin aurinko, kun se paistaa täydeltä terältä. Hänet nähdessään minä kaaduin kuin kuollut hänen jalkojensa juureen, mutta hän pani oikean kätensä päälleni ja sanoi: älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen, ja minä elän. Minä olin kuollut, mutta nyt minä elän aina ja iankaikkisesti, ja minulla on kuolema ja tuonelan avaimet. Kirjoita siis, mitä olet nähnyt, mitä nyt on ja mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Siinä seurakunnalle, kun tuli sanoa, että älä pelkää, miten joudut kärsimään, tässä Jeesus tuo uudestaan tämän asian esille, että älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Jeesus on A ja O, alku ja loppu. Niin kuin Job sanoi, hän on viimeisenä seisova multien päällä. Jeesuksella on kaikki avaimet, ja hän riisti viholliselta vallan, kun hän kuolestaan nousi siellä ylösnousemuksen aamuna. Siksi tänäkin päivänä me voimme tietysti lukea ja kuulemme media ja televisioiden ja lehtipalstolla voimme nähdä paljon asioita, jotka helposti tuo pelon tai epäilyksen sisimpään ja puseroon. Mutta Jeesus haluaa sanoa tänäkin päivänä: älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Minulla on avaimet, on alku ja loppu. Ja Jumala haluaakin ilmestyskirjan kautta tuoda seurakunnille sen ilmi tänäkin päivänä, että Jumala valvoo tilannetta, maailman tilannetta ja uskovia, näytti miltä tahansa. Tämä maailma ja kaikki mitä tapahtuu on suuren Jumalan kädessä. Mikään ei tapahdu Jumalan tietämättä, Jumalan sallimatta. Jeesus on kuningas, on historian kuningas ja on tämän päivän kuningas. Ja Jeesuksella on meidänkin kohtalomme avaimet kädessään. Jumalan rakkaus ja huolenpito on edelleen muuttumaton ihmisen ja uskovankin kohdalla. Tottahan me joudumme kärsimään ja kokemaan monenlaisia asioita, ja sana sanoo, että jopa ihmiset menehtyy peljätessään, mikä maanpiiriä kohtaa. Mutta toisaaltahan siellä tulee esille, että te saatte nostaa päänne. Teidän lunastuksenne, vapautuksenne hetki on lähellä. Saamme rohkaista mielemme, nostaa päämme. Uskovan ei tarvitse vaipua pelkoon, ahdistukseen. Ja tottahan monesti tulee tilanteita itsellekin, että oikein huokailee Jumalan puoleen silloin tässä eräskin vaiheessa, kun oli tämä pahimmillaan tämä koronavaihe ja tuntui, että kaikki kokoukset ja kaikki on seis, ei mitään tapahdu. Ja eräänäkin iltana olin hiukan, sillä lailla voin sanoa suoraan, että hiukan huoli paino siinä mieltä ja oli vähän semmoinen levotonkin olo ja huokaili Jumalan puoleen, että mitä tässä oikein tapahtuu.
Onko ne lopullisesti nyt ovet suljettu, että päästäänkö yhteen kokoontuu vai mitä tässä oikein on? Joskus Jumala on ihmeellinen. Aamulla kun herään, huomaan, että siellä oli puhelinsoitto tullut eräältä vanhemmalta naiselta, jonka tunnen vähän kauempaa. Ja kun sitten aamulla soitin hänelle takaisin, hän siinä sanoo, että hänen piti jo illalla soittaa minulle, että Jumala kehotti, pyhä henki kehotti soittamaan, mutta hän ei totellut, mutta aamulla oli pakko soittaa. Ja sitten hän alkoi sanomaan siinä tällaisen asian, että Jumalalla on sulle asia. Ajatelkaa, kun Jumalalla voi olla pienelle ihmiselle asia. Maailmassa on miljardeja ihmisiä, mutta Jumala näkee juuri sinut. Jumalalla on sulle asia. Ja ajattele, mitä olin illalla huokaillut ja siinä Jumalan edessä ollut tämä nainen alkaa sanomaan Jumalan asian. Kaikki tulee vielä palaamaan normaaliksi niin, että voidaan kokoontua ja niin edespäin, mutta vain lyhyeksi aikaa. Jumala tietää, mikä se ajan pituus on, mutta sen jälkeen ei enää ole paluuta samanlaiseen. Ja sitten tuli tämä lyhyt aika, mikä on, tulisi käyttää innokkaasti työtä tehden. Tämä oli pieni asia, mitä Jumalalla oli pienelle ihmiselle asiaa. Jumala tietää tulevaisuutemme, tietää kaiken, mitä tapahtuu. Hänellä on tulevaisuus kädessään. Eräänä päivänä, niin kuin me jo ehkä voimme aavistella ja ymmärtää, nämä kaikki, mitä tapahtuu, voi olla niitä Jumalan tuomioiden alkua, Jumalan vihanajan alkua. Mutta Jumalan omille odottaa kirkas tulevaisuus, jokaista Jeesuksen omaa, jokainen Jeesuksen uskova voittajan puolella. Ainahan se ei tältä tunnu, mutta jokainen uskova Jeesuksen oma on voittajan puolella. Elämässä toki voi tulla monenlaisia tilanteita ja vaikeitakin tilanteita. Joskus voi tuntua, että tämä elämä ottaa paljon. Elämäni vaikeimpia hetkiä on ollut silloin, kun 6- ja 14-vuotiaat poikani heittivät äitinsä haudalle arvusut. Mutta silloinkin sai tietää, mitä Jumalan sana sanoo. Ei tarvitse sanoa lopullisia jäähyväisiä, voi sanoa, että näkemiin taivaassa tavataan. Paavalikin sanoo siellä, että ei tarvitse olla toivottomia, niin kuin ne, joilla ei toivoa ole. Vaan on ylösnousemustoivo, on jälleen näkemisen toivo. Usko, mitä me olemme voittajan puolella, tuntui miltä tahansa. Ilmestyskirjan 3. luku puhuu voittajista, mutta luen tässä ensin 22. luvun sieltä viimeisestä luvusta, jakeet 12 ja 14. Minä tulen pian ja palkkani on minun mukanani, antaakseni kullekin hänen tekojensa mukaan. Minä olen A ja O, ensimmäinen ja viimeinen, alku ja loppu. Autuaita ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi oikeus elämän puuhun ja että he pääsisivät porteista sisälle kaupunkiin. Minä tulen pian. No tätä on kaikunut 2000 vuotta, ajatellaan, erehtyykö Jeesus, kun hän sanoo, että minä tulen pian. Suomalaisessa käännöksessä se on näin, mutta jos oikein sieltä lähdetään Raamattua syvemmälle menee jalkukieltä, niin se ehkä kuuluisikin kääntää, minä tulen äkisti. Ja se kuvaa jo ihan jotain muuta. Kun Jeesus tulee ja hänen hetkensä on, se tapahtuu äkisti, nopeasti. Siinä ei ehditä enää parannusta ja muutosta elämälle tekeen elämän suunnalle. Se tulee kuin silmän räpäys on Jeesuksen tulo. Se tapahtuu äkkiä, nopeasti. Kun isä sanoo siellä, että nyt poikani on kaikki valmiina, mene ja hae morsiamesi hääjuhlaan. Viimeinen pasuna kajahtaa ja uskovat temmataan tuulissa ja pilvissä Jeesusta vastaan yläilmoihin. Ja Paavali sanoi, että saamme olla aina Jeesuksen kanssa. Aina Jeesuksen kanssa. Äkisti hän tulee.
Se on nopea hetki, mutta autuaita ne, jotka ovat pesseet vaatteensa. Heillä on oikeus elämän puuhun ja he pääsevät sisälle porteista kaupunkiin. On se varmaan juhlahetki, kun helmiporteista käydään ystävät sisälle. Avatuista ovista Talimaan valtakuntaa. Siellä on ihanat pitkät pöydät, valkoiset pöytäliinat. Siellä on juhla-ateriat odottaa. Ne on suuret karitsan hääjuhlat. Se on voittajat, jotka sinne pääsevät. Nyt kun oli olympialaisia, niin sielläkin sitä voittoa haettiin. Siellä näkyvälissä olevan nämä, ainakin kuulin ja jotakin katsoin, mitä ehdin, niin joskus oli ilon kyyneleitä, toisinaan oli pettymyksen kyyneleitä. Uskoville ei oikeastaan ole kyyneleitä. Jumala pyyhkii pois kaikki kyyneleet heidän silmistään. Mutta on ihan olla voittajan puolella. Jos täällä ajassa on suuri ero olla voittaja ja häviä, kuinka valtavan asia se on kerran siellä Jumalan valtakunnassa. Siellä ilmestyskirjan 3. luku jae 5 sanoo, se, joka voittaa, puetaan siis valkeisiin vaatteisiin. Enkä minä pyyhi pois hänen nimeään elämän kirjasta ja tunnustan hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeliensä edessä. Eikö aika mahtavaa ajatella, että Jeesus tunnustaa meidät isänsä ja hänen enkeliensä edessä? On siunaavaa olla voittajan puolella. Puetaan valkeisiin vaatteisiin, pellavan vaatteisiin, hohtaaviin vaatteisiin, missä ei ole tahraa eikä ryppyä. Sellaiset vaatteet puetaan päälle. Ilmestyskirjan 3. luku vielä jatkaa ja kesä 21. Joka voittaa, sen minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittanut ja istuutunut isäni kanssa hänen valtaistuimellaan. Kyllähän siellä jo Jeesuksen ollessa, niin siinä opetuslapsien äiti olisi halunnut jakaa pojillensa parhaimmat hallituspaikat, mutta eränä päivänä jokainen Jeesuksen oma sala Jeesuksen kanssa hallitsija. Jokainen. Jeesuksen oma. Jokainen, joka voittaa, saa olla hänen kanssaan hallitsemassa. Täällä 1. korinttolaiskirjeessä Paavali kirjoittaa 15. luku ja 57. Mutta kiitos Jumalalle, joka antaa meille voiton Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Siinä on voiton salaisuus loppujen lopuksi Jeesuksessa. Hänen Golgatan työssään, täydellisessä työssään, on se voiton tae. Olemme nyt siis jo voittajan puolella, kun me olemme Jeesuksen omia. Saamme kulkea Kristuksen voitto saattuessa, sillä Paavali sanoi täällä 2. korinttolaiskirje, 2. luku ja 14 näin. Kiitos Jumalalle, joka aina kuljettaa meitä Kristuksen voittosaatossa ja meidän kauttamme joka paikassa tuo ilmi hänen tuntemisensa tuoksun. Joka aika kuljettaa. Tuntuuko siltä? Ei aina välttämättä tunnu. Se ei ole tunteista kiinni. Tuntui miltä tahansa, jos sä oot Jeesuksen oma, sä oot voittajan puolella. Joskus elämä voi tietysti olla sillä, että tuntuu aika väsyneeltä ja joskus voimattomaltakin. Ajattelee, että mahtaako tästä mun uskonelämästäni tulla mitään ja monenlaisia taisteluita tulee. Tässä joskus, en osaa sanoisiko vuosi kaksi sitten siellä paikkakunnalla, missä asun, niin tulin erään kerran kaupasta ja näin siinä tutun miehen istuvan autossa. Iäkäs, uskovainen mies, joka on Jumalan valtakunnan työssäkin ollut. Menin siihen hänen luokseen, hän avasi ikkunansa ja alkoi juttelemaan ja kyseli, mitä kuuluu. Ja sitten hän jossakin vaiheessa siinä alkoi sanoa, että ei nyt niin kauhean hyvältä ole tuntunut aina.
Yhtenäkin aamuna hän sanoi, että hän istui siihen keittiön pöydälle, mietti elämäänsä, kun on tullut sairauksia ja voimat mennyt. Hän meni sinne ja nojasi näihin kyynärpäät, oli siinä pöydällä ja nojasi niihin käsiin ja ajatteli, että mitähän tästä elämästä nyt oikein tulee, kun on niin vähän masentavaa ja ahdistavaa. Siinä kun hän oli, niin hän kuuli tällaiset sanat. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala, sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Ei omat, vaan iankaikkiset. Nämä Mooseksen laulun sanat, jolla hän siunasi Israelin kansaa, 12 sukukuntaa, nämä samat sanat hän sai kuulla siinä korvilla, mitä Jumalan pyhähenki toi. Ystäväni, vaikka tuntuisi miltä tahansa, taikka vaikkei tuntuisi yhtään miltä, niin tiedä ja usko se, sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Ne eivät väsy eikä näänny, ne on sellaiset kädet, jotka kantavat ja jaksavat kantaa. Ja Jesajan kirjassakin on lupaus 46 luvussa ja 4. Vanhuuteenne asti minä olen sama. Vielä harmaantuneinakin minä teitä kannan. Niin minä olen tehnyt ja vast edeskin minä nostan. Minä kannan ja minä pelastan. Näin Jumala on luvannut, vaikka tulee tämä viimeinen väri, harmaa väri päähän niin ja omat voimat vähenee, niin Jumala on luvannut kantaa ja viedä loppuun asti. Hän ei hylkää silloinkaan. Me saamme olla voittajan puolella, ystävät. Kyllä niitä ahdistuksia ja vaikeuksia todella tulee ja monenlaisia taisteluita ja joskus se voi olla vaikea se taistelu, että ihmisten kanssa tulee niitä vastoinkäymisiä ja vähän erimielisyyksiä ja joskus voi olla vaikea antaa anteeksi, kun kokee vääryyttä. Kiinalainen tunnettu Watsman Niiltä tuli eräs uskovainen mies pyytämään apua, kun hänellä oli semmoinen riisipelto siellä huipulla ja naapurin pelto oli siellä alhaalla. Ja kun hän kasteli sitä, riisipelto tarvitsee paljon vettä, hän kasteli sitä omaa riisipeltoonsa, niin naapuri aina teki niin, että meni tekemään semmoiset väylät sieltä, että ne laski ne kaikki vedet sieltä ylhäältä hänen naapurin sinne alamaastoon. Ja se oli aina hänen peltonsa kuiva, vaikka hän kasteli. Ja hän kyseli sitten Watsman Niiltä, että miten hän pystyy tässä tekemään. Niin Watsman Nii antoi sellaisen vastauksen hänelle, että kastele ensin hänen peltonsa ja vasta sitten omasi. Ja tiedätkö, sen jälkeen ei tullut enää kiusantekoa. Meillä on syytä antaa anteeksi ja joskus jopa tehdä sellaisia tekojakin, jotka tuntuu järjenvastaiselta. Mutta uskovina me saamme elää anteeksiannossa. Se kuvaa sitä, että me saamme elää Jumalan anteeksiantamuksessa. Me olemme saaneet anteeksi, mutta mekin saamme antaa anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Se on yksi avainasema elää lähellä Jeesusta ja kokea sisäistä vapautta. Elää anteeksiannossa. Ja kyllähän tätä vaikeuksia tulee, mutta Paavali sanoi täällä roomalaiskirjeen 8 lukuja 37. Näissä kaikissa me kuitenkin saamme täydellisen voiton hänen kauttaan, joka on meitä rakastanut. Näissä kaikissa, missä kaikissa? Siinä on pitkä lista, mitä Paavali sanoo. Siellä monenlaisia vastoinkäymisiä, on taistelua ja on vaikka mitä. Mutta näissä kaikissa saamme, ei mikään pieni voitto, vaan täydellisen voiton. Hänen kauttaan, joka meitä auttaa. Jeesuksen kautta. Näissä kaikissa ahdingoissa sinäkin, ystävä, saat täydellisen voiton. Hänen kauttaan, joka meitä rakastanut, sanoo Jumalan sana. Siellä Johanneksen evankeliumin 13. luku alkujake puhuu siitä, kun pääsiäisjuhla oli tulossa ja Jeesus tiesi, että hänen hetkensä oli tullut, että lähteä tästä maailmasta isän luokse, niin sanotaan, hän oli rakastanut omiaan, jotka olivat maailmassa ja osoitti heille rakkautta loppuun asti. Ja tiedätkö, se ei loppunut siihen päivään, kun Jeesus lähti, vaan vieläkin hän rakastaa meitä.
Aivan siihen maailman täyttymykseen asti hänen rakkautensa riittää meitä kohtaan. Me saamme hänen kauttaan, joka meitä on rakastanut, saamme voiton. Vanha käännös puhuu jalosta voitosta. Saamme jalon voiton. Se sana hypirnakea oikeastaan alkukielessä merkitsee saada ylenpalttinen voitto. Ei mikään pieni voitto. Se on vähän niin kuin siellä olympialaisissa siellä nyrkkeilyssä, niin lyötiin kanveesiin ja tuomari laskee 10, niin se ei sieltä noussut. Se oli täydellinen voitto. Tai painissa selätys. Ystävä saa täydellisen voiton puolella Jeesuksessa. Hänen Jeesuksen kautta, joka on suurempi, väkevämpi kuin mikään muu maailmassa. Ja Raamattu puhuu vielä, että usko, joka voittaa maailman. Ajattele, minkälainen asia on tämä usko Jeesukseen. Se ei ole pieni asia. Ensinnäkin se usko Jeesukseen, se muuttaa meidän elämämme täällä ajassa. Yhdessä hetkessä ihminen muuttuu, mutta vielä sanotaan usko, joka voittaa maailman. Mikään syntynyt Jumalasta voittaa maailman. Ja tämä on se voitto, joka on voittanut maailman, meidän uskomme. Me olemme voittajan puolella, ystävät. Voittosaaton ihmiset, mistä Paavali puhui voittosaatosta, ne on ristintien kulkijoita. Ne edustavat ristin teologiaa. He ovat Kristus-ihmeisiä, jotka uskovat Jeesukseen, Kristukseen. He ovat saaneet syntinsä anteeksi ja ne ovat saaneet perintöosan pyhitettyjen joukossa. Oletko ajatellut sitäkin, että ei ainoastaan päästä taivaaseen, vaan meillä on jopa perintöosa siellä Jumalan valtakunnassa? Raamattu puhuu palkinnosta ja puhuu palkasta ja monenlaista asioista ja puhuu perinnöstä. Perintö on eriko palkka. Tiedätte, joka on vanhemmilta jotain pientä perinnyt, niin tietää, miksi perintö on tullut. Koska sä oot syntynyt siihen sukuun taikka pojaksi. Me olemme saaneet syntyä Jumalan lapseksi ja sen lapsioikeuden perusteella meillä on perintö ja se on iankaikkinen elämä. Palkka tulee taas tekojen mukaan, mutta perintö tulee syntymän perusteella. Kukaan ei voi riistää sinulta taivasosuutta perintöä, jos sä pysyt Jumalan lapsena. Vaikka sun tekosi olisi täysin olla, niin kuin siellä Paavali puhuu, mistä me voimme rakentaa tätä ajallista elämäämme. Toinen rakentaa olista, toinen jostakin muusta. Ja voi olla, kaikki, jopa minunkin työni eräänä päivänä palaa. Mutta pelastumme ikään kuin tulen lävitse, koska Jeesuksen sovitustyö on takeena pelastuksesta. Palkka tulee työn mukaan. Voittosaaton päämäärä onkin siis iankaikkinen elämä. Se on se päämäärä. Siihen on voittajat kutsuttu. Ja siellä ilmestyskirjan toinen luku ja 11 sanoo näinkin, sitä joka voittaa ei toinen kuolema vahingoita. Voi kuinka moni pelkästä ensimmäistä kuolemaa. Ja onhan sekin toisaalta pelottava asia. Muistan jossakin vaiheessa mun nuorempi poikani kysyi multa eräänä iltana, hän oli jo sängyssä, että iskä. Mä ajattelin, no mitä? Miltä hän tuntuu, kun ihminen kuolee? Hän on tietysti mielessä, kun äiti oli kuollut. Mä sanoin, että en mä osaa sanoa, kun ei ole kokemusta. Mutta yhden mä tiedän, uskovana ihmisenä ei tarvitse pelätä kuolemaa. Se, joka voittaa, ei toinen kuolema vahingoita. Nyt ei ole kysymys tästä ajallisesta kuolemasta, vaan siitä kuolemasta, joka on iankaikkinen ero Jumalasta. Ja ajattele, se on valtava asia ihmiselämässä, kun saa olla lähellä Jumalaa, saa elää Jumalan kanssa lopun elämänsä iankaikkisuudessa. Se, joka voittaa, siis ei tarvitse kokea toista kuolemaa, vaan hän saa päästä iankaikkiseen elämään.
Me todellakin olemme voittajia Jeesuksessa, kuoleman voittajia, iankaikkisen elämän perijöitä, Golgatan työn tähden, koska se Golgatan työ oli täydellinen, minkä Jeesus teki. Sen todistaa haavat Jeesuksen, sanotaan eräässä laulussa. Perillä on myöskin voittajien kuoro. Se on ihanaa, kun on tällaisia lahjoja, näitä laulun lahjoja. Niitä ei ole itselle suotu, mutta kyllä on sitäkin ihanempi kuunnella, jolla on laulun lahjoja. Mutta siellä perillään voittajien kuoro, ja siihen kuuluu kaikki lunastetut. Ne veisaavat uutta virttä, sanotaan, jota ei osaa eikä taida kukaan muu kuin verellä ostetut laulaa. Laulu on tapetulle karitsalle, ja siellä ilmestyskirja 5, 9 ja 10 tuo esille, kuinka he veisasivat uutta virttä. Ja se laulu on tapetulle karitsalle. Tämä voittajien joukko on myöskin kerran koolla lasisella merellä kanteleineen. Se on jotakin ihmeellistä ajatella, että eräänä päivänä todella Jumala pyyhkii pois kaikki kyyneleet ja me olemme siellä voittajan puolella. Kyllä nyt tietysti tänä aikana monenlaisia asioita tulee mieleen, kun puhutaan voittajista, kun on monenlaista ahdistuksia ja vaikeuksia. Ja erään profetian, minkä sain kuulla, se ei ole siis minulta tämä profetia, vaan olen sen kuullut tässä, joka pysäytti ainakin minua, jossa sanottiin näin: tulee ahdistavat ja vaikeat ajat, mutta pyhät tulevat loistamaan ahdistuksen keskellä kuin lamput. Suomen kansan asiat tulee menemään huonommin kuin yksikään osaa arvata. Ja tämä oli ennen korona-aikaa. Mutta morsiamen asiat paremmin kuin yksikään osaa unelmoida. Minun poikani on valmistanut teille hääaterian. He tulevat iloitsemaan pitkien pöytiensä ääressä, yllä pitkät valkeat vaatteet ja palmun oksat käsissään. Jotakin mahtavaa on uskoville luvattu. Vaikka tämä maailman tapahtumat menevät huonompaan suuntaan, Jeesuksen omilla on tulevaisuus ja toivo edessä. Jotakin suunnattoman ihanaa on edessäpäin, ja se on Jeesus, kun tulee hakemaan omansa karitsan häihin. Se on jotakin valtavaa. Ne palmupuut, joista puhutaan täällä, kuvaa esikuvaa ilosta ja voitosta. Me ystävät olemme voittajan puolella tänäkin päivänä. Tapahtui mitä tahansa tässä pimeässä maailmassa, sinä saat nostaa katseesi kohti Jeesusta. Sinä olet voittajan puolella, ja kunhan pidämme kiinni Jeesuksesta, niin me pääsemme perille asti, ja sen lupaa Jumalan sana. Täällä monenlaisia lupauksia ilmestyskirjassa täynnä, jos haluaa niitä lukea, että se oli vain osa niitä lupauksia. Siellä on todella paljon ihania lupauksia jokaiselle Jeesuksen omalle. Mutta kyllä mä sanon, että on se ihana hetki, kun me kerran saamme astua Jumalan valtakunnan saliin. Ja jos me saamme kuulla sellaiset sanat, että sinä hyvä ja uskollinen palvelija, astu Jumalan iloon, astu pelastuksen iloon. Vähässä olet ollut uskollinen, sanotaan siellä. Ei Jumala meiltä niin kamalia vaadi. Ihmisinä me voimme joskus vaatia itseltämme ja toisiltammekin paljon, mutta Jumala sanoo, että vähässä uskollinen. Se vähäkin, mitä Jumala antaa meille tehtäviä, ollaan siinä uskollisia. Oli se mikä tehtävä tahansa, ollaan uskollisia. Uskolliset palkitaan, sanotaan Jumalan sanassa. Me saamme olla uskollisia loppuun asti. Jeesus kutsuu tänäkin päivänä vielä pelastukseen. Ja me tiedämme, meilläkin on läheisiä ja omaisia monilla, jotka ei vie pelastuksen ovesta käynyt sisälle. Ja siksi se sanoma, minkä sain silloin, että vielä pitää työtä tehdä, kun aikaa on. Meillä on kenttää varmasti jokaisella. Ja siinä kun puhuttiin tästä Paavali puhusta voittosaattueesta,
joka aina kuljettaa meitä Kristuksen voitto saattuessa. Siinä tämä loppuosa oli, ja meidän kauttamme joka paikassa tuo ilmi hänen tuntemisensa tuoksu. Kumpa meidän elämässä saisi aina olla Jeesuksen tuoksu, Kristuksen tuoksu. Kumpa meidän majoista voisi kuulua, niin kuin siellä psalmissa sanotaan, vanhurskasten majoista, mitä sieltä kuuluu. Ei valitushuutoa, ei vaikerusta, vaan sieltä kuuluu ilohuutoa. Vanhurskasten majoista kuuluu pelastuksen ja riemun huuto. Mitä meidän majoistamme kuuluu, ystävät? Onko meidän, kun me kuljemme Kristuksen tuoksu mukana? Silloin kun apostolit alkuaikoina vietiin sinne ja vietiin haastateltavaksi ja puhutteluun, sanotaan heidät tunnettiin niiksi, jotka olivat Jeesuksen kanssa. Monesti voimme ajatella, että mistä heidät sitten tunnettiin. Ja voimme ajatella, että oliko heillä joku smokkipuku tai oliko puheen kielistä Galilean Kaanaa vai mitä. Ehkä niitäkin, mutta mua pysäytti sellainen vanha Raamatun käännös, tai ei käännös, vaan selitysteos. 1920 vuoden selitysteos sanoo näin. Heidän esiintymisessään oli jotakin, joka muistutti Jeesusta. Ajattele heidän esiintymisessään. He olivat 3 vuotta olleet Jeesuksen seurassa, ja se teki lähtemättömän muutoksen näiden miesten elämään. Heidän elämässään alkoi olla samanlaisia piirteitä kuin Jeesuksen, kun hän kulki Galilean rantaa. Mitä heidän esiintymisessään sitten oli? Siellä varmaan näkyi sitä rakkautta ja huomioitakin niitä heikkoja ja kurjia ihmisiä kohtaan, kun Pietarikin sinne saapuu sinne kauniin portin pieleen Johanneksen kanssa. Mies, joka 38 vuotta on sairastanut, eivät menneet ohitse. Ja vaikkei heillä ollut kultaa ja hopeaa, heillä oli jotain paljon enemmän. Heillä oli jotakin jumalallista antaa tälle miehelle. Ei ainoastaan pelastus, vaan myöskin terveys. Heidän esiintymisessään oli jotakin, joka muistutti Jeesusta. Saako meidän elämässäkin olla jotakin, kun me kuljemme, että tuo taitaa olla uskovainen mies ja nainen. Hän elää näin, hän käyttäytyy näin. Tolkoon meidän elämässä Kristuksen suloinen tuoksu. Ja kilvoitellaan loppuun asti, ystävät, tällä tiellä. Me olemme voittajan puolella ja kun pysymme Jeesuksessa, tiedämme, että eräänä päivänä myöskin meidät seppelöidään, kuten Paavali puhuu. Kun Paavali kertoo siellä vanhan antiikin ajan olympialaisten voitteet seppelöitiin. Samoin, ystävät, eräänä päivänä jokainen seppelöidään. Tämä on ihana tämä taivas. Tie ja kilpailu siinä mielessä, josta Paavali puhuu taivaallisesta kilparadasta, ei ainoastaan yksi saa palkintoa, vaan kaikki, jotka perille pääsevät. Olisihan se hieno olympialainenkin varmaan, kun kaikki olisi kultamitalista, jotka perille pääsee, niin kyllä siinä olisi tunkua. Taivastiellä jokainen, joka perille pääsee, on voittaja. Siksi, ystäväni, kilvoitellaan loppuun asti. Älä anna minkään tuoda pelkoa sydämeesi, vaan muista, älä pelkää, Jeesus on ensimmäinen, hän on viimeinen. Hän on luvannut olla sinun kanssasi elämäsi loppuun saakka. Kiitos Jeesus siitä, että tänäänkin me saadaan olla voittajan puolella, tuntui miltä tahansa. Kiitos Jeesus, että sinä, Jeesus, voitit kuoleman ja sinä sanoit Golgatalla suurella äänellä, se on täytetty. Ja kiitos, sinä täytit kaiken, täytit isän tahdon ja suunnitelman. Sinä täytit täydellisesti sen sovituksenkin, mikä vaadittiin, että meillä olisi oikeus Jumalan valtakuntaan. Kiitos, että eräänä päivänä taivaan helmiportit saavat aueta jokaiselle, joka voittajana kulkee täällä Jeesuksessa. Jokainen, joka on antanut pestä vaatteensa Jeesuksen kallilla sovintoverellä. Kiitos, että se taivaan helmiportit
tunneliportit aukenee itsestään jokaiselle tällaiselle ystävälle. Ja kiitos Jeesusta, jokainen täälläkin salissa istuva saisi eräänä päivänä katsella sitä lasista ihanaa merta, saisi ihastella sitä valkoista puhdasta pukua, saisi katsella Jeesusta kasvoista kasvoihin, saisi kosketella Jeesusta. Kiitos Jeesus, että eräänä päivänä se on totta jokaiselle Jeesuksen omalle, Jeesuksen nimessä.